No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan saatu kurottaa selville, että todennäköisesti mistä se johtuu tuo vaihteistovika. Niin tässä on vaihdelaatikko, siinä on takakartaani ja etukartaani. Se sanottiin, katsottiin tietokoneelta, niin todennäköisesti nopeusanturi, niitä on kaksi tällaista. Tuosta mennä yhdellä pultilla kiinni. Mulla on kaksi tällaista. Tämä on pitempi ja sitten on lyhkää se. Se anturi on tuossa. Sitten kuvataan nyt, kun se vaihdetaan. Kiintoavaamalla pitää, kun sinne ei mahdu tuollainen lenkki. Tää on 12 ja 14 pitäis olla. 13. Nostin vähän tuota kauhalla tuota etupäätä, niin on tilaa paremmin. Ei tietenkään. Voi voi voi. Mikään koko tää? Yksi kautta kaksi. Näytä mun 14. Tietenkin. Saatana. Jos se mitä tarvitaan, niin sitä noin sitten on. Tietenkään. Tää. Ei ollut. No niin, nollautui. Nollahti pyörimään. Ei kaadi niin helvetisti, että tuossa rupeakin mulukkaamaan sitä, mutta
Onneksi löytyy nyt reikkaava. Noni. Tällään. No. Mikäs vittu siinä nyt vasta? Pitää hakea pukkua tai kun napsa sopii, kun saatan nippusiteen tästä. Jos se nyt näkyy. Tää nippuside, minun tää on tää liitin, niin se on sen auki. Jeesus, kun meinaa. Mä oon jämähtänyt nää pihirit. Nuo! Lähti. No se ihmettää mitään varten tämä öljys. Pääs katsotaan sitä mallia, että millä tämä. Niin mä tulin nyt istumaan tänne. Mä katson, niin tämä on oikea anturi. Se samanlainen kuin tää. Tuosta vaan tuo yksi pultti kiinni ja se on sitten siinä. Se on vetää, ettei tuu johdot mukana. Putsaalen tota. En mä katkaise mitään, mä putsaalen näitä. Väliin.
mikä tässä on? Oi meinaa. Se on siis tällainen kiinnike. Kokeilla muuta kuin tekeekö. Pikkuillaan järki mennä. No niin, nyt mä sain sen irti. Se näyttää täältä. Tuo kannattaa nyt kutsuta. Tarkistan vielä, että mä tässä ihan 100%. Joo. Tuohon vetästä nippusi tällä vielä kiinni. Otettiin toinen tällään.
kääntää pikkusen, olisiko nyt? Nyt meni. Sitä ei nyt kannata millekään hirttokirjoille vääntää jo. Se on nyt siinä. Pitää nyt katsoa, että päässä tuohon vaikka kiinni, niin ei lähde omille teillensä siitä. Taas yks nippu sille. Tuohon noin. Perkis nippu sille. Mitä tarvita? Vittu ja vittu suuhun spaitti paska. Niin, olisiko se siinä? Sitten on jännittävi osuus. Testi. Täältä on vanha anturi tänne. Vanha anturi. Tai vanha puu. Niin, mä heitän nää pajahaalarit nyt päältä, niin kokeillaan. No niin, mä vähän laajensin tätä kameran linssiä. Toi kameran tarkkuutta.
Näyttää ihan niinku GoProlla kuvas, kun siinä on sellainen niin sanottu kalan silmä. Tässäkin on kaksi linssiä, tässä iPhone 12, mutta... Pistäkääs muuten kommentteja, jos joku sattuu tän kattoon tästä kohdasta. Tai joo, nyt testataan. Toivon mukaan lopputulos on hyvä. Ui. Jumalauta. Olipa muuten jännän näköä, mä nyt vasta hokasin. Nyt on muuten luksus. Tästä taas. Onkin manuaali pelaa. Kamera, mä nyt vasta tän tajusin. On GoPro kyllä siitä hyvä, että se on köykäinen ja sitten kun sehän on vähän nyrkkiä pieneen kamera ja sitten kun se näyttää tällä lailla niin kuin laajasti. Se on GoPron oma mikki on kyllä paska, mutta kumminkin jos se erillisen mikin hommaa, niin kyllä se loppupelissä voisi olla ihan ok, mutta kun tässä iPhoneissakin on näin hyvä kamera, niin ei mikään 360 astetta, mutta näin laaja kumminkin. Eli 40 ajaa täydestä vaarista neloselle itsellänsä. Sitten niinku tuo logon kuva ilmestyy ollenkaan. Se on sellainen, että se vetää niinku paremmin pikkuusen. Se oli sillä, että se ei meinaa mennä päälle välillä manuaaliajolla, niin ei mennä kutonen mennä päälle. Ja se niinku kaikkea tällaista teki, mutta mä nyt käsi sydämellä toivon, että se lähtisi tuo vikana. Tää on jonkun monen lenkki taas. Ainakin vaihtaa niinku oikein. Mitä komiasta?
Mennään jo tulva. Se oli noussut viikko sitten, oli, se oli tasasti se vesi. Silloin kun oli nuo kovat sateet. Sitten latomutka tuossa. Ainakin tuo automatiikka pelaa normaalisti. Tai siis on toiminut tähän asti ainakin tuon vaihdon jälkeen. Nyt on sanota mitään. Mukavaa, kun mäkin oon käynyt lenkillä aina täällä asti. Mä itse kävelin eilen tonne ladolle asti sinne pellolle, mihin mä sen kylvävideon kuvasin. Niin. Vielä ei oo ainakaan itänyt, mutta siitä on niin vähän aikaa vasta, kun se on kylvetty. Ei oikein tiedetä vielä, mutta voi joku muukin olla tollanen samalla suora kylvinkone. Tuo junkari, niin kuin meillä on. Niin. Pistää kokemuksia, että onko muut vetänyt heinäsängelle suoraan sillä. Tuo oli sellainen kokeilu. Toivon mukaan lopputulos on hyvä, mutta koskaan ei voi tietää. Siellä on hyvä testata, kun siellä on niin vitusti noita maakiviä kaikkea, että se on auralle kyllä sellaista rääkkäystä, ettei paremmasta väliä. Onhan se totta kai kylvin koneellekin, mutta ajattelin, että siellä on hyvä kokeilla. Viime helmikuussa rupes mä olin tota baalia ajamaan, niin siinä mä ihmettelin, että minkä takia se ei tuu tuon lukon kuvallekaan näkyviin. Niin. Siinä kohtaa mä ajattelin, että nyt on kyllä vikalla joku. Mä ajattelin aluksi, että se olisi joku ohjainboksi tai tällään, mutta eipä sit ollutkaan todennäköisesti. Mä nyt toivon, että se vika lähtis. Että olis kiinni vaan tosta nopeusanturista. Tai joo, mä lyön kameran nyt poikki hetkeks aikaa. Noniin. Morgensonit ja mä tulin tänne tontille nyt päkkiä. Toimii. Ainakin toistaiseksi. Pitää täyttää tuo huoltovihko vielä ja lähteä sitten tonne toiselle paikkakunnalle aistelemaan. Taas se tunne. Tuli havitettua se pöpelikko tästä, niin sai tähän kunnon hieto. Jos kerätään nuo tonkatkin tuosta, niin olisin niin sikaan. Siinä. Onko se olis filipoone? Joo.
sitten löytää sellaisen iankaikkisen vanhan keksinnän kuin kynä, josta tulo. Tähän tunnin tämän päivän määrän. Moottori oljukki pitäisi vaihtaa. Mä en itse näe, mutta kamera näkö. 5952. Oi vittu, mä olen kiksis tosta. Sitten 29.5.2021. 5952H. Vaihdettu. Uusi. Nopeus. No. Siinä oli tämänkertainen video. Mä itse kuittaan. Mä nähdään ensi videossa. Se on moro.